Kanava, jota on joskus käyttänyt, mutta nykyään en osaa käyttää, mutta ajattelin, että voisi kokeilla tehdä tuonne oman kanavan tilin ja katsoa ja opetella, että miten tätä käytetään. Käykää ihmeessä lisäämässä ja katsotaan, enköhän me tuossa sitten ajan kanssa opi käyttää tätä. Tänään meni STI Foresteri kaupaksi ja tuli vaihdossa E91-335 diisseli, niin meillä on nyt pihalla 2 E91. Mut joo, tää on nyt ihan vakoajossa. Santtu sponssaa. No eipä sponssaa enää. Se on mukava, että täällä nyt sataa. Mä tarasin tuolta majoituksen Katajanokalta ja Katajanokan vieressä on Allas Sea Pool. Eli ajattelin, että mennään tosiaan sinne ulkoaltaaseen ihan vaan oleskelemaan ja näin. Mut katsotaan, miten Hinka innostuu tuosta ajatuksesta. Siitä nyt tommonen uudempi Skylle alle 350 GT ja tällä mä menen nyt hakemaan sitten Hinkan ja mun faijan kuskiksi. Tosiaan se ulkoallas pitäis varmaan olla lämmin. En tiedä haittaako tää sade ollenkaan. Tosiaan muutenkin siinä kastuu. En tiedä käyks jengi tämmöisellä säällä siellä. En oo käynyt aikaisemmin, mutta ajattelin jos nyt kokeilis. Mut tosiaan sinne päin ollaan menossa, niin katsotaan mikä meininki siellä on. Et mennäänkö sit sinne. Nyt on Inka napattu kyytiin ja lähtee jatkaa matkaa. Tulokset parantuvat. Sanoin Inkalle, että otetaan vähän tavaraa mukaan, mutta sieltä tuli 5 laukkua tyyliin. Piti tulla tää sateen suojaa, kun nyt pitää käsitellä noin 5 laukkua, että mitä tulee mukaan. Tässä on meidän vessa ja kylpyhuone. Tano, suihku. Tosiaan tämmönen pikku komero täällä, missä ollaan yötä. Ja ei Inka tyrmännyt Allas Sea Pool -ehdotusta, eli mennään tosiaan sinne päin ja kelistä huolimatta katsotaan, että onko siellä ketään, ollaanko me sitten ainoat siellä, mutta sinne päin mennään. Ensimmäinen laukku. Ei käy. Nyt mennään tosiaan safkaamaan, nyt on laittauduttu. Varmaan mennään tuolla skuutilla pari kilsaa matkaa vaan ja mennään syömään ja ei sinne sen ihmeempää. Ei teille mitään ihmeempää safkan jälkeen tehty. Nukuttiin sitten yön yli hyvin ja nyt lähdetään hakemaan benkku. Faija tulee hakemaan ihan kohta puoliin. Väsynyt kaveri. Urheilla ja nauttia Suomen. Entäs puoleen viikkoon ehtinyt ottaa minkäännäköistä settiä? Pari päivää unohtui toi kameran muistikortti tänne työpaikalle, kun repsin kuvia näistä autoista. Ja joo, ei siinä sen ihmeempää. Sitten oli eilen siskon skidin synttärit pidettiin ja tänään on sitten Inkan synttärit. Ja välillä vähän rennommin. Tuli nyt aamulla tekee previstä, kello on nyt 5 pintaa. Tänään pitäisi taas hiota sitä, mä tossa aikaisemmin viikolla kittasin sen kertaalleen, jälleen kerran kittasin, kittiimuri, miten te sanoittekin. Tänään pitäisi hiota sitä ja katsoa millä mallille saa. Etupuskuripalat mä sinne kiinnitin, takapuskuripalat pitäisi vielä kiinnittää. Mun pitäisi kerran hakea muttereita, että mä saan sen kiinnitettyä sinne. Eli tosiaan niin kuin sisäpuolelta kiinnittää ne palat ja sitten kittaa kiinni, että ne on niin kuin pysyvästi siinä puskurissa kiinni. Mut mä otan kahvit tosta ja mä menen hiomaan ja katsotaan sitten, että minkä näköinen se on se hiomisen jälkeen. Nyt mä oon tosiaan etulokerit hionut ja puuskuri laittanut paikolle ja lipan, niin katsotaan miltä se näyttää. Vedin sinne pohjamaalit nyt noihin lokareihin. Tätä se näyttää nyt täältä. Puskuripaloja mä en oo vielä hionut. Ne pitää sitten hiota ja kittaa ja hakea kans muotoonsa. Teippiä lähin siitä repimään pikkuhiljaa, mutta aika nyt ei riitä, että sen enempää sitä nappaisin. Noi kaaret kyllä pitää vielä hiota ja hakea vielä joitain kohtia, kun näkee sitten vähän paremmin nyt, kun on jonkin näköinen
pohjamaali tossa, niin siitä sitten vielä kevyesti hiomalla näkee paikat, että mihin tarttis vielä lisäillä ja hakee vielä suoraksi. Tosiaan, jos sieltä päästä löytyisi joku, joka olisi kiinnostunut viimeistelemään noi kaaret ja ton etupuskurin alustavasti ja maalaamaan, tai tiedät jonkun maalarin, jota kiinnostaisi jonkinnäköinen yhteistyö, olisin erittäin kiitollinen. Mut jos ei löydy, niin katsotaan löydäks mä jonkun maalarin sitten noille ja sais kumminkin sitten hyvän jäljen. Ei ole väliä siis, että minkä väriseksi tulee, siis ihan perusvalkoinen ja sitten lakka päälle. Teippi tulee joka tapauksessa pintaan, niin sille ei ole niinku väliä. Kunhan sais jonkun ammattilaisen pohja sinne tai joku, joka osaa noi hommat. Niin ei jäisi sitten itteeni harmittaa myöhemmin, että on epätasainen ja ei niin hyvää jälkeä, mitä olisi toivonut. Koska mä en ihan varmastikaan tule saamaan semmoista jälkeä, mitä mä haluaisin. Mut jos tiedät jonkun, jota kiinnostaa tai sua kiinnostais, niin laita ihmeessä mulle viestiä. Mä menin nyt työhommia pariin. Katsotaan, tuleeks tänään meille autoi. Meille tulee siis tässä kuussa vain enää 3 autoa. Mä en tiedä, tuleeks tänään vai tuleeko huomenna jompana kumpana päivänä. Tsekataan ne sitten läpi. Jos nyt työpäivä pulkassa ja nyt mä menen Hyvinkäälle päin. Tää Inkalle kukat ja katsotaan mitä ihmeellistä sitten tänään. Kukkakauppa oli tosiaan mennyt kiinni kesän poikkeusaikataulujen vuoksi 5:00. Mä olin 5:11 kukkakaupan ovella enkä saanut kukkia. Mut joo, Inkalle tämmönen syntymäpäiväkortti. Siinä on 3 hamsteria, siinä on keskellä Mörkö. Eli meiltä löytyy siis yksi hamsteri, jonka nimi on Mörkö. Ja sit siinä on se Kamut. Hajuvettä kävin ostaa ja tosiaan myyjä ehdotti ekaa hajuvettä ja sitten se otettiin. Tiedän näistä oikein mitään, että mikä haju kelpaa, mikä ei, niin otin eka mitä se ehdotti. Sit se ehdotti jotain huuliglitteriä. En tiedä mikä juttu on, mut siis otettiin semmonen kans siihen mukaan. Äsken lämmitin saunaa ja tosiaan tilattiin safkaa. Nyt vaan odotellaan, kun sauna lämmin ja safkata tossa ovella, niin siinä meidän loppupäivä vierähtää sitten. Syödään ja saunataan. Eipä saadakaan ruokaa sitten, kun hylätty. Tai lähinnä se, että varmaan toi Panchovilla, siellä varmaan ruuhkaa, niin sieltä ei sitten tuu safkaa. Pitää keksiä jotain muuta. Tein nyt tilauksen, että hakisin itse paikan päältä, niin saa nähdä, että meneekö taas hylkyy vai onks mahdollista hakea paikan päältä. Voltin kautta, kun tilas tuli taas hylky, mutta sit mä tilasin tämän toisen palvelun kautta. Tää näyttää, että valmistamme ruokaa, siinä 42 minuuttia sit pitäisi olla niinku täällä ovella. Toivotaan nyt, että tulee kans sit himaa asti. En tiedä, miksi toisen palvelun kautta se hylättiin, tai siis lähinnä se ravintola hylkäs sen, mutta tän kautta sit taas skulaa. Ootellaan ja katsotaan. Nyt kun saunaa mennään, unohdin ostaa penkulle pillimehu, mutta vesi ei kelvannu. Mut mä ehdotin maitoa, niin maito kelpas. Nyt laitetaan pojalle maitoa saunaan. Mut me käydään nopea saunama sen, kun safkata tossa ovella. Saatiinhan me ruokaa. Eri palvelun kautta, mutta perillä asti tuli. Tälleen kevyt iltapala. Penkulle tosta tommonen lasten atrio. Hymiö peruna. Oi. Kyllä tommosesta maha täyttyy. Inka vielä tuolla suihku puolella, mutta katsotaan mitä se. Oi, sekin näyttää hyvä. Mä oon tässä funtsinut, miten tätä kuntoa pitää yllä, mutta kahvia kun ottaa, niin se menee hetken aikaa. Niin laitetaan kahvi valuu ja sitten tehdään palomiehiä siinä välissä. Tänään meillä tuli 3 kiesiä. Tällainen Nismo, aerosarjalla oleva 350Z kovakattonen manuaali. Sitten tämmönen avoautomaatti 350Z. Löytyy Workin Banteetalta. Vaihteeksi on taas hyvä keli. Tosiaan tämmönen 91 vuoden Chaseri täysin virheettömässä kondiksessa. Ette arvaa, kuinka paljon tällä on rullattu. Auto 29 vuotta vanha. Peikkaa. 46 000. Miettikää. 1500 kilometriä per vuosi. Tosiaan, kuten mä tuossa aikaisemmin sanoin, tää on siis virheettömässä kunnossa. Tää on joka puolelta ihan priimaa. Täällä oli siis niinku aurinkolipa muovipaikallaan. Tossa niinku viiksen muovi paikallaan. Tätä on vaan siis seisotettu. Mut mä otan tän nyt testiin pariksi päiväksi ja kato miten tää skulaa. Tää on siis automaatti askilla ja ihan vapaasti hengittävä moottori. Sit pitäis vähän nurmikkoa ajaa. Sen verran on vähän kasvanut. Ja siis tosiaan tosta puolet tästä on nyt leikattu. Nyt on nurmikko ajettu. Viime viikolla tehtiin sitä bemarin huoltoa ja nyt mä tosiaan vaihan öljyt siihen ja öljysuodattimen. Niin saa senkin sit pois alta. Tarvitsä apua? Sinne
sinä mä menen sinne. Eli kaikki kolme tiivistettä vaihoin tohon ja sitten voitelenne vielä tosta. Ja sit uusi suodatin tosta paikalla ja öljyt siellä valuu. Otan ton tunkin tosta alta pois, sit ne öljyt tulee sieltä tasaisesti ulos. Suodatin paikallaan, sit vielä litkut sisälle, niin se on siinä. Eli täältähän näkee sitten tuo öljymäärän. Tässä ei tuota öljytikkuu on. Eli se on tosiaan ok. Ja sit tosiaan tuo öljyvaihdon mä tosta nollasin kans tonne mittariston puolelle. Siinähän se päivä vierähti duunissa nurmikon ajoa ja öljyvaihtoa. Mutta tää video oli aika lailla tässä ja mä kiitän, että katsoit tänkin kerran. Ja me nähdään taas ensi videolla ja sä täältä morjes!